Jokaisella älypuhelimella ja taulutietokoneella on omat sisäänrakennetut karttapalvelunsa. Niillä jokaisella on omat rekisteröitymisensä, hintansa ja tapansa ottaa vastaan kohdetietoja. Pysytkö vielä kartalla? Oiva Mapsin avulla yritys, yhteisö tai julkinen taho voi hallinnoida omia karttatietojaan ja karttanäkyvyyttään keskitetysti yhden kumppanin kautta. Oiva Maps ylläpitää ja toimittaa laajat kohdetietosi eri karttatoimijoille, kuten Googlelle ja Nokialle, ja seuraamme aktiivisesti uusien karttapalvelujen kehitystä. Oiva Mapsin asiakkaana pääset myös itse muokkaamaan tietojasi milloin vain, esimerkiksi silloin, kun yrityksesi toimipaikka muuttuu. Ei kuitenkaan haittaa, jos unohdat koko asian, sillä Oiva tarkastaa tietosi 6 kuukauden välein. Varmista paikkasi kartalla Oiva Mapsin avulla.